juurakon nostalgia liveen. 17.6. Ja 2020. Ja tuli kettu kappale. Missäs me oltiinkaan? Missäs tää kuvattiin? Tämä on kuvattu, kuulkaa, Kaukasen Elofolkeella vuonna 2019. Hyvinkäällä. Tämä kappale kertoo näistä revontulista, ja se koko legenda siitä tuliketusta on inspiroinut Miskua kirjoittamaan tämän kappaleen. Ja se on sitten matkannut meidän mukana tosiaankin monessa paikassa ympäri Suomea. Näin on, ja sitten se revontulista vaan sellainen juttu, että älkää viheleekö, jos ette halua epäonnea tuollaisissa autoasioissa, niin meidän revontulille. Mutta sen te tuutte kuulemaan sitten pidempänä sen tarina, jos tuutte joskus keikkoon. Velkommen. Keikat!